Hei, olen Marius Silander ja CP-liiton toiminnanjohtaja. CP-liitto järjestää monenlaista toimintaa ja tapahtumia kohderyhmäämme kuuluville ja heidän läheisilleen. Yksi CP-liiton vuoden kohokohdista on ollut aikuistoiminnan kesäpäivät, jotka kokoavat yhteen ihmisiä ympäri Suomea vertaistuen tiedon ja yhteisen toiminnan äärelle. Koronan vuoksi tapahtuma järjestetään ensimmäistä kertaa hybridimallilla, eli osittain virtuaalisesti ja osittain kasvokkain. Tämä tarkoittaa sitä, että yhdistykset voivat halutessaan tarjota mahdollisuuden kokoontua yhteen seuraamaan päivän ohjelmaa etäyhteyden kautta. Jokainen voi osallistua kesäpäiville toki myös omalta koneeltaan. Ohjelmassa on muun mm. muassa pienryhmäkeskusteluja, virtuaalinen museokierros, stand-up-komikkaa ja burleskiesitys. Ilmoittautuminen on auki keskiviikkoon 9. kesäkuuta asti osoitteessa cp-liitto.fi kautta tapahtumat. Toivottavasti nähdään lauantaina. Lämpimästi tervetuloa mukaan!